Vittu, ne päästään tuolta ulos. Miks ei tää ovi ole? Ei, ne täältä on. Nyt nää kiilarit, ne tota ne... Yes. Okay. Yes, it's okay. Okay, okay. Yeah.
näyttää vähän parempi tää. On kyllä parempi. On. Arm your doors and cross check. Follow crew instructions and all posted and lighted signs in the cabin. This is part of the buckle. If your life jacket is under your seat, do not inflate the jacket until you're outside the aircraft.
arrival. Thank you.
Konekapteeni sammuttaa turvavyön merkkivalon. Olethan varovainen, kun avaat matkatavarahyllyn, ettei tavaroita. Finnair One World Alliance, hoppaassa 1000 riivitsmässidaa. Lakko on velkominen opera. Cabin crew, disarm your doors and cross-check. Kiitos. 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 Näkemiin.